nyt on aika kertoa hyviä uutisia. Ja mielellään kerrotaan, että mä haluan tähän heti ekana nostaa kyllä aiheen, josta tänään on puhuttukin jo, mutta jota nyt ei voi tässä kohtaa liikaa hehkuttaa. Eli hieno semifinaalin menestys. Suomella upea Euroviisu viikonloppu tulossa, jääkiekkoa ja Euroviisuja, mitä voisi suomalainen kilpailuhenkinen Pekka. Kyllä tää on mun mielestä hyvä uutinen. On ilo olla suomalainen. Joo, on hyvä uutinen. Ensimmäinen hyvä uutinen liittyy lääketieteeseen. Tämä RNA-hoito, mikä nyt etenee.